Joo, se olisi lähtöpäivä. Ja tosiaan vielä pikkusen asioille tässä. Katsoin, että löytyisikö jostakin vielä vähän pienempi kuivapussi tai vähän isompi. Ei ole ihan semmonen optimaalinen se, mitä mä viime vuonna käytin. Mutta jos ei löydy, niin mennään sille. Sittenhän niin jarrupalat. Eihän kukaan ikinä jarrupaloja ruskassa tarvinnut. Niin siis mulla piti olla aika hyvät jarrupalat, niin kuin ihan käyttämättömät mukana varalle. Mutta sitten niin mä päätinkin vaihtaa ne jo alle. Joten todennäköisesti ei tarvitse oikeasti mitään. Mutta niinku Sofiane se Fiilikin sanoo tosiaan, että hänelläkin on aina varajarrupalat mukana, kun ei ne paina mitään, eikä ne vie tilaa minkään vertaan. Toki niinku, jos tätä jatkaa, tätä ajattelua, niin sitten se on kohta koko työkalupakki mukana. Mutta joo, käydään nyt ottamassa ainakin yhden jarrupalan mukaan. Vähän täällä tuulee. Perhana kun ei saa näitä mikkejä toimimaan niin millään. Mä en tiedä, onko se niin näissä puhelimissa vikaa vai mikä, mutta heti kun pistät mikin kiinni, niin kyllä se tunnistaa, että siinä kiinni on jotakin, mutta ei se sitä mikkiä käytä. Joten varmaan pitää nyt tässäkin ajaa 2 kilsaa tunnissa, että siltikin on liian kovaa meteli tästä tuulesta varmaan täällä. Anyway, käydään kattelee vähän niitä ja kuivapusseja ja muuta ja sitten pakkaamaan ja tänään yöjunalla Helsinkiin. Oli muuten kallein junalippu varmaan mitä on ikinä ostanut. Tulin tänne asemalle käymään, kun tässä lähtee kohta juna. Ei, mä en oo siihen menossa, mutta siis vaikka täällä olisi joku muu, joka olisi menossa etelään polkupyörän kanssa. Juna tuli, mutta kovin montaa pyöräilijää siellä ei näkynyt, mutta täältä löytyi yksi. Ja mitä, sä unohdit kypärää? Kypärä jää kotiin ja huomasin vasta liian myöhään tuosta matkalla. Ei ehtinyt enää hakea sitä. Kato, täällä tulee toinenkin. Tämä on muistanut kypärää ottaa mukaan. Ei tässä on kiire mikään. Juna vasta tuli niin kuin muutama sekunti ennen sua. Hei, tätä. Mä olin just tätä kattonut, että pitäisikö mä ostaa tommonen tilalle. Joo. Tää on XXL:stä, eikö? Joo. Joo. Oot sä käyttänyt sitä aikaisemmin? On. Onko hyvä? On. Noniin. Mulla on 5 ja 7, ja se 5 on pikkusen liian pikkunen ja 7 on pikkusen liian iso. Niin... Siellä on pivy ja makualussa tossa. Joo, mä mietin, että pistäisit pivy ja makuupussin siihen. Niin. Joo, makuupussi tuolla. Joo. Sen verran. Hotelli makuupussi. Joo. Mutta onko tässä nyt niin ruskan historiaan leveämmät renkaat? Kenties. 55 milliä. Jos pitänyt pistää ite, niin 57 eteen, 54 takaisin, niin keskiarvo olisi ollut 55,5. Mulla vielä pitäisi olla kaasu täällä jossakin tulossa. Aksella. Eipä etsimään kaasua. Mutta hei, mä lähden tästä ostoksille, niin tsemppiä molemmille. Kiitos. Nähdään sitten laivalla. Joo, eipä sitä löytynyt. Yllättäen. Tiesihän se. Mutta täällä on taas tämä angstaava juustohöylä. Moi moi. Käydään vielä kattoo tuvalalta, jos sieltä löytyisi jarrupalaa. Tää oli sitä 6 litraa kuivapussia, oli tuolla XXL:ssäkin tosiaan, mutta ne se on yhtään isompi kuin mun piton. Se myy mitään. Tuossahan kävi partioa, että käynnissä silleen, että kun alkoi maksamaan veenpuhdistustabletteja, niin mulla lompakko kyllä, joo. Mä oon pakannut sieltä kaiken jo pyörään. Ei ollutkaan maksuvälineitä mukana, niin piti sitten viimeinkin oikeesti opetella, että miten joku Google Pay tai Google Wallet toimii ja sai sitten maksettua. Ehkä sitä voinut mobiilepeilläkin maksaa, kun oli tuttu myyjä. Olipahan tämäkin tehty. Sitten mennään katsomaan, että olisiko täällä jarrupaloja mulle. Noniin, jarrupalat löytyi. Mutta sitten löytyi XTR-jarrutkin. Mikäpä tässä? So I should have now everything packed here. Still got more than 3 hours until 20 pounds. I guess it's good to go at least for a test ride. As like this, including a little bit of water and some snacks. It's now pretty much about 20 kilos. A little bit too much in my opinion, but well, I just heard that one of the guys has 28 kilos, so guess I'm still going off lightly. Let's go for a test ride. Let's go in here. So I'm thinking I could maybe move the saddle forward a couple of millimeters and maybe
my cleats backwards just a little bit. Last time I had pretty serious knee problems. Hoping that these modifications might help with that. Rides pretty well without hands. Let's be more polite with the ducks, no need to hurry. So, how does the bike look like? So it's an Otso Wahila from the same company that makes the Wolf Tooth ports with 2.1 inch Thunderbird tires. Yeah, I know it's funny. Yeah, that's the ride. Still got some hours until the train departs. I've never ever paid so much for a train ticket, but well, what can you do? Hopefully it'll be a good one, good ride. It's about time to go. 11:30 p.m. and off we go. I hope I've got everything with me. Wish me luck. 2,476 today. It's almost midnight. It's now 23:37. It's indeed getting a bit chiller. Soon over on my left there will be a temperature meter. Can't be seen on this phone, but let's check that one. 5. No surprise, it's feeling a bit chill. Here we've got 32.95. So 3,300 people cycled here today. Entering the city center, turning right here, and we're almost at the railway station then. Hyvää huomenta. Minne te olette matkalla? No kuultu jostakin semmoista syömistapahtumasta. Ai, tää kuulostaa hyvältä. Hei, mäkin voisin tulla. So the most expensive train ticket I've ever bought gives me this, my own private cabin with a ready-made bed and a couple of bottles of water and just enough space to comfortably put my bike here and still be able to close the door. Not sure if they like that my bike is here, but I wasn't asking. And it's my suitcase anyway, so who cares? Almost midnight and we're off to Helsinki. Good night.